Tosi moni yritys tarvitsee jo siinä toimintaa aloittaessa tai sitten kun aletaan kasvaa, niin jonkunlaista rahoitusta, niin mihin sä neuvosit erityisesti kiinnittämään huomiota, kun sitä rahoitusta ruvetaan pohtimaan? No joo, rahoituksen merkitys tänä päivänä on korostunut merkittävästi. No joo, varmasti aina on ollut tärkeää, mutta että voi ehkä vähän niin kärjistetysti sanoa, että yrityshän voi tehdä tappiota vaikka kuinka monta vuotta putkeen, kunhan vaan sillä on tilillä rahaa. Mm. Eli, ja kääntää sitten taas, että voitollinenkin yritys voi ajautua ongelmiin, mikäli käteisvarat loppuu. Ja näin on usein käynytkin tietyn alan yrityksissä. Eli rahoituksen rooli ja nimenomaan ne riittävät kassavarat, eli pankkitilillä olevat rahat, on niin kuin avainasemassa käytännössä minkä tahansa yrityksen pyörittämiseen. Tietysti sitten mihinkä kiinnittää huomiota, niin riippuu vähän missä elinkaaren vaiheessa yritys on menossa. Että totta kai alkavalla yrityksellä olennaista on se, että ne tuotot ja kulut harvoin kohtaa, eli monesti tarvitaan niin kuin, kuluja syntyy, voi syntyä merkittävästikin ennen kuin on vielä yhtään tuloja. Eli tässä tavallaan niin kuin se pitää huomioida siinä, että mahdollisesti palkat pitää maksaa, vuokra pitää maksaa, kenties joku lainanlyhennyskin pitää maksaa ja milloin sitten meille tulee tilille rahaa käytännössä niistä niin kuin myydystä tuotteista. Tai kuinka kauan kestää, että me saadaan se myytävä tuote markkinoille. Tämä on varsinkin niin kuin aloittavien yritysten se ehkä niin kuin tärkein seikka, mikä pitää huomioida, että oikeasti se niin kuin raha pyörii. Kokeneemmat yritykset sitten oppii tietysti lukemaan sitä pelikenttää vuosien varrella paremmin ja arvioimaan, että milloin tietyt tuotteet, että myydyt tuotteet muuttuu rahaksi ja milloin se asiakas totusti maksaa ne. Mutta tässäkin kannattaa kiinnittää huomiota nimenomaan niin kuin maksuaikoihin, yrittää neuvotella ne itselleen mahdollisimman pitkäksi ja asiakkaalle mahdollisimman lyhyeksi tietenkin. Niin, näiden yritykset rahoittaa toisiaan niin, jäädä kyllä, tässä. Niin kyllä, joo. Että tämä on tietysti semmoinen vähän epämieluisa ilmiö, että monesti tässä niin kuin pienet yrittäjät, varsinkin valmistavalla teollisuudella, on vähän isompia yrittäjien ehtojen sanelemana, että se pitää sitten huomioida. Mutta sitten totta kai voi itse vielä yrittää, jos on valmistavaa teollisuutta, niin minimoida varastojen koko ja siihen kiertonopeuteen, että ei ole rahaa kiinni liikaa varastoissa, vaan niin kuin optimoiseen. Ja totta kai, mikäli on investointeja rahoittanut pankkilainalla, niin hyvällä pankkisuhteella yrittää saada ne lainojen lyhennykset niin kuin mahdollisimman järkevälle tasolle, että lyhentää niitä lainoja realistisella tahdilla niin hyvin kuin saa pankin kanssa sen sovittua. Ehkä siinä nyt tämän tuli ehkä sieltä mieleen. Joo, tulikin tuosta mieleen tuo yhteistyö pankin kanssa. Niin miten sä neuvoisit yrittäjää niin kuin pitämään huolta siitä pankkisuhteesta? Joo, pankkisuhde on tietysti, se on niin kuin monella yrittäjällä, riippuu nyt yrittäjän koosta totta kai, mutta se on hyvin henkilökohtainen myös. Monesti siinä puhutaan samalla sekä omista että yrityksen rahoista, jos puhutaan niin kuin pienemmästä mikrokoyrityksestä, mitä meillä täällä Pohjanmaallakin paljon on, mutta ilman muuta avoimesti ja rehellisesti se omat haaveet ja tavallaan talouden tilanteet. Ja sitten pankissa yhdessä pohditaan, että miten se on mahdollista rahoittaa ja mitä sille asialle pystytään tehdä. Mm. Että kirjanpito, varsinkin osakeyhtiöissä kirjanpidon ja tilinpäätöksen tehtäväkin on myös tuottaa tietoa myös sidosryhmille, kuten myös pankille. Eli silloin myös se, niin kuin, pankit on hyvin kiinnostuneita tilinpäätöksestä ja taloudellisesta asemasta muutenkin.